Katsokaa, kyllä Marko jalka taipuu. Juu vittu. Kaunis aurinko vielä paistelee, mutta sitten on toi vitun rilli tuolla, saatana, kun vituttaa taas. Ei oo enää rilliä. Kuka sen on hakenut pois? Tai saatana vienyt? Enää sitä rilliä ei oo. Kyllä kannatti olla kärsivällinen, niin se katos sieltä. Enää ei oo vittu. No se huoli on sitten pois päivästä. Lintu perkele! Noniin. Lähde nyt. No. Tää heilutit joita siipejä, lähde nyt. Vähän kirpeä, mutta ei liian väkevää haatana. Jumalauta! Se arkivihollinen on saatana palannut, voi vittu! Tää on mun mielestä kyllä vitun hyvä tää savusauna palvi tää Korpelaan. Et suosittelen ostamaan, että on vitun ja erittäin hyvää saatana. Aitte mun suurempia vanei. Ja tarvii vähän liikuntaa. Se on kyllä, mä sanon kyllä. Monille ei sitä tuoda kotiin tuomaan herrat sanomaan, että tarvii liikuntaa. Vittu. Ja sisällä on kortti ja voiko tehdä tästä videoa. No mä teen varasta aikaa, mutta jos näitä enemmänkin tulee tälläkin, niin en sit enää ala tekee. Joo, mutta koska tässä tarvitaan jalkapallo, niin se on ihan turha laittaa, koska mä en oo tarvinnut pitkään aikaa mitään vittu jalkapalloa. Siellä on ollut turhakin laittaa, mutta kiitos kuitenkin fanit. Eli taas on vitu jonne käynyt ja niin kuin mä arvasin, niin ei se loppu. Saatana. Tää lähtee nyt tässä käytävään.